Tämän opastusvideon tekijä on Turun Radioseura ry, joka on yleishyödyllinen yhdistys. Seura on perustettu 1945. Yhdistyksen jäsenmäärä on noin 130. Seuran televisiokerho järjesti julkisia TV-lähetyksiä Turussa jo 1950-luvun loppupuolella ennen virallisten televisiolähetysten alkua. Lisätietoja seurastamme löydät internetistä osoitteesta www.turunradioseura.fi. Esityksen pääkohdat. Terävä piirtotelevision sijoitus ja katseluetäisyys. Kuljetuspakkauksen poistaminen. Television tukijalkojen asennus. Antennikaapelin ja verkkojohdon kytkeminen. Television käynnistäminen. TV:n perusasetukset ja kanavien automaattinen haku. Asetuksia tehtäessä laite kysyy, onko käytössä antenni vai kaapeli TV-vastaanotto. Jos asetuksia valittaessa tapahtuu virheitä ja asetusten tekeminen epäonnistuu, voi asian korjata palauttamalla laitteen tehdasasetukset videon lopussa esitetyillä ohjeilla. Television paikka huoneessa. Televisio tulisi sijoittaa niin, että auringonvalo ei osu suoraan kuvaruudulle. Kuvaruudulle lankeava valo latistaa kuvan kontrastia ja värejä. Se voi myös sokaista television etupaneelissa olevan infrapunavalolla toimivan kaukosäätimen vastaanottimen. Tällöin kaukosäätimen komennot eivät toimi. Jotta television välittämä kuva olisi mahdollisimman tarkkaan sama, jota ohjelmaa kuvaava kamera lähettää, pitäisi televisiota katsella samasta kulmasta ja samalta korkeudelta, mistä kamera kuvaa ohjelmaa. Parhain katseluelämys saadaan siis suoraan television edestä katsojan silmien ollessa suunnilleen kuvaruudun keskikohdan korkeudella. Television paras katseluetäisyys on sellainen, että yksittäiset kuvapisteet eivät erotu ja kuva vaikuttaa tarkalta. HD-television optimikatseluetäisyys saadaan karkeasti kertomalla TV-ruudun korkeus 3. Jos kiinteistössäsi on oma harava-antenni, olet Antenni-TV-asiakas. Taloyhtiöillä on monesti yksi yhteinen harava-antenni, jos ne eivät ole kaapeli-TV-asiakkaita. Jos et ole varma, tuleeko asuntosi antennirasiasta kaapeli- vai antenniverkon signaalia, asia kannattaa tarkistaa isännöitsijältä. Television kanavahakua tehtäessä pitää valita, onko kytkeytynyt antenni vai kaapeliverkkoon. Signaalin rakenne ja taajuudet ovat erilaiset antenni- ja kaapelijakelussa. Antenni TV-vastaanotto. Useissa tapauksissa terävä piirtotelevisio voidaan kytkeä jo olemassa olevaan antennijohtoon, joka on liitetty harava-antenniin. Myös pieni sisäantenni voi riittää häiriöttömään vastaanottoon, jos lähetysasema on lähistöllä tai sinne on esteetön näkymä. Terävä piirtosignaali voi vaatia tietyissä tapauksissa paremman antennin. Jos signaalin taso on liian matala, vastaanotto voi keskeytyä hyvin pienestäkin häiriöstä. Kuljetuspakkauksen poistaminen. Pakkauslaatikkoon saattaa olla painettuna ohjeita laatikon avaamiseksi. Kaukosäädin ja jalustan osat poistetaan avatusta paketista. Television nostaminen on helpompaa, jos paikalla on 2 henkilöä. Televisio nostetaan pakkauksesta pystyasennossa ja asetetaan kuvapinta alaspäin riittävän suurelle pöytätasolle. Alle voi levittää pakkauksen mukana tulleen suojamuovin tai muun pehmeän tasaisen kankaan suojaamaan kuvapintaa. Television jalat asennetaan paikoilleen. Jalkojen kiinnitys ja rakenne vaihtelee riippuen television koosta ja mallista. Seuraavaksi televisio nostetaan jaloilleen ja mahdollinen kuvapinnan suojakalvo voidaan poistaa.
Seuraavaksi televisioon kytketään antennikaapeli. Kaapelin urosliitin sopii television antenniliittimeen. Myös television verkkojohto on hyvä kytkeä tässä vaiheessa televisioon. Sony-television perusasetukset. Käynnistetään televisio kaukosäätimellä. Valitaan kieli. Nuolinäppäin alas. Painetaan OK-näppäintä. Nuolinäppäin alas. Valitaan maa Suomi. Painetaan OK-näppäintä. Valitaan aloitetaan television peruspaketin käyttö. Ohitetaan tarjolla olevien langattomien verkkojen käyttö nuolinäppäimellä alas. Lopuksi painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Nuolinäppäin alas. Nuolinäppäin alas. Nuolinäppäin alas. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. PIN-koodi 0, 0, 0, 0, ei mahdollinen. Valitaan 1, 1, 1, 1. Valitaan 1, 1, 1, 1. Painetaan OK-näppäintä. Tässä opetusvideossa on esitetty peräkkäin sekä antenni- että kaapeliverkon ohjelmanhaku. Ensin näytetään antenniverkon ohjelmanhaku. Jos tiedät olevasi kaapeliasiakas, antennihakua ei kannata tehdä, vaan voi odottaa opastusvideon etenemistä suoraan kohtaan kaapelihaku. Valitaan nuolinäppäin oikealle. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Valitaan nuolinäppäin alas. Valitaan nuolinäppäin oikealle. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä.
Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Valitaan nuolinäppäin alas. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Jos asetuksia valittaessa tapahtuu virheitä ja asetusten tekeminen epäonnistuu, voi asian korjata palauttamalla laitteen tehdasasetukset seuraavien ohjeiden mukaisesti. Painetaan ratasnäppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Nuolinäppäimellä alas valitaan järjestelmä. Painetaan OK-näppäintä. Valitaan nuolinäppäimellä alas kohtaa tietoja. Valitaan nuolinäppäimellä kohtaan nollaa. Painetaan OK-näppäintä. Painetaan OK-näppäintä. Nuolinäppäin alas. Nuolinäppäin alas. Painetaan OK-näppäintä. Televisio käynnistyy nyt tehdasasetuksilla.